pitää jostain saada sitten faktista dataa, että sä näet, mitä siellä sitten tapahtuu, jotta sitten sitä voi johtaa. Tervetuloa Pelastetaan strategiaohjelman pariin. Mun nimi on Antti Haapakorva ja tavoitteenani on yhdessä mielenkiintoisten vieraiden kanssa tehdä strategiasta helposti lähestyttävä ja inspiroiva työkaveri, joka tuo motivaatiota ja merkityksen tunnetta arkeen. tämän Pelastetaan strategiaa keskusteluohjelman tarkoituksena on jutella strategiasta mistä muusta kiinnostavien vieraiden kanssa. Meillä on tänään vieraana Markku Kosonen, M-Roomin toinen omistaja ja toimitusjohtaja. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Meillä teemoina on sellaiset kuin dataa, kasvuajattelu, OKR ja jotenkin on semmoinen kutina, että saatetaan käydä muillakin, muillakin tuota aiheestraadeilla pyörähtämässä paljon mahdollista. Katsotaan, katsotaan, mihin tämä keskustelu vie. Just näin. Tota, lähdetään liikkeelle semmoisella yllärikysymyksellä. Mä tota, eräältä henkilöltä, joka tuntee sinut hyvin, tai itse asiassa pariltakin, kysyin, kysyin, että miten luonnehtisit tota Markkua? Mä sain muutaman luonnehdinnan ja tota, voit tuossa vähän mietiskellä ottaa kantaa, että tunnistatko itseäsi. Ö, nopea liikkeissään, ehdottoman positiivinen ja tsemppaava, energinen, tämä oli minusta tärkeää, että ei missään tapauksessa puolustava pelaaja, vaan Markun vahvuudet on ehdottomasti siellä hyökkäyspäässä. Aina, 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 vaan syvään päätyyn, lapa jäässä ja tehdään maalaja, kun paikka tulee. Ja sitten vielä, että upea tyyppi tehdä töitä yhdessä. Miltä kuulosti? No kauhean positiivisia ja kivoja. Ja kyllä, kyllä mä nyt <köh professors> noista itseni tunnistan, että, et, et, et varmasti paljon. Mutta sinällään hauskaa ehkä anekdootina, että Mulla on siis epäonnistunut jääkiekkoilija taustaa, että musta piti tulla nhl pelaaja, mutta rahkeet ei ihan liittynyt. Mä olin puolustaja. Mä pelasin pakin paikkaa, no niin. mutta mut tosin erittäin hyökkäävä <laughs> puolustaja, että et, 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 et siihen, siihen nähden ja, ja ehkä niinku mulle tärkeämpää aina oli syöttää, niin kuin joo. mä arvostin, että jos mä syötin maalin, niin se tuntui musta paremmalta kuin mä tein maalin, että et jotenkin niinku ehkä sen pelin rakentaminen sitten oli sellainen niinku mun juttu, mutta erittäin hyökkävä puolustaja, mutta kuitenkin joo. puolustaja. Olisiko nykypelaista vaikka toi Makar sellainen? No ehkä vähän liiotteluun, se taitaa olla tällä hetkellä kovin kaverisia puolustajia, mutta varmaan niinku pelityylillisesti joo, joo. joo sama, samaa henkisyyttä tai joku Miro Heiskanen tai tämän tyyppisiä. No joo. niin. Tuota, puolustavaa pelaajaa erittäin hyökkäävällä asenteella ja twistillä. Joo, taisimme käydä aloituksiakin nappaamassa vaan pakin, pakin paikalta. Okei. Okay. <laughs> mukana. No niin. Mites tuota, jos, jos tuosta hypätään sun, sun niinku taustauraan, niinku muuhun uraan, että, että, että jossain vaiheessa niinku sanoit, että se NHL-portti ei auennu ja sä oot sitten kerennyt tuota, olla Red Bullilla, gastronautilla, messukeskuksella, niin tuota, Miten sä itse kuvasit, mistä, mistä Markku on tullut ja mitä sä oot ehkä tuonut mukana siihen tähän nykyiseen duuniin? Mä, mä, luulen, että yksi sellainen yhdistävä tekijä jotenkin ajoitus. Et mä olen ollut niin tosi huono ajoituksessa. Että, et, et nämä jälkikäteen kun miettii, niin, niin silloin 90-luvulla, kun sen lopussa mä pelasin sit kiekkoa, niin sehän oli vielä kahvakiekkoa aikaa. Ja silloin hyökkäävät puolustajat, että tällaiset ko koko luokkaa tappi, niin kuin meikäläinen, niin ei ollut kauhean kovaa huutia. Ja, ja, ja sitten kymmenen vuotta myöhemmin ehkä se mun pelityyli ja, ja, ja sitten sen niin pituuden ja koon merkitys oli, oli niin kun, dilutoitunut, että mä olin ehkä pelityylisesti siinä kymmenkunta vuotta etupellossa. Ei tosin tietystikään ollut ainoa syy, miksi en pärjännyt, että, että siihen on monia muitakin syitä, mutta, mutta kuitenkin jotenkin, jos sit, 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 miettii seuraavaa, niin 2004 vuonna oli se, se idea, että hei, et ihmisethän varmaan haluaisi tilata kotiin ruokaa tai toimistolle, ja varmaan olisi kiva, kun saisi muutakin kuin pizzaa, että, että erilaista ruokaa, ja aika kiva liikeidea, ja nyt tänä päivänä no miettii, niin jotkut tekee siinä ihan kohtuullisen hyvää bisnestäkin ja ihan <laughs> kohtuullisilla valuaatioilla, mutta me tosiaan tehtiin tätä samaa liikeideaa ja kanssa 2004 vuonna. Me nyt hyvä muistaa, että silloin ei ollut iPhoneja, mm. ei ollut sosiaalista mediaa, ei ollut niin kuin pilvipalveluita tai mitään muutakaan. Että kyllähän se logistinen ketju ja, ja kaikki se data, millä tämä platformi rakentuu, niin sitähän ei ollut, että et, et, niin liike- ja hyvä, mutta... Tota, Taas ehkä se 10 vuotta, 15 vuotta liian aikaisessa. Ja tietysti hauskana muuten anal analogiana, että kun me myytiin sitten se bisnes silloin 2006, niin seuraava omistaja yritti tehdä ruokakasseja gastronautilla. Että mitä jos saisi kauppakassit tilattua kotiin. Oh, yeah. Sekin taisi olla <laughs> vähän aikaisin. Sekin taitaa tänä päivänä olla jo ihan, ihan, ihan hyvä bisnes. Se, se, se vaati kuitenkin sitten pandemian, että saatiin niinku isosti se eteenpäin. et, et siellä niin kuin... Ehkä tuohon kuvaukseenkin aina etu, etukenossa, niin, niin varmaan niin kuin ajatuksen näkövinkkelissä on niin ollut aina vähän, vähän sitten, tota, ei ole niin sanotusti osunut. Joo, jo. ja, ja, tota, no, mutta sitten mä, sit mä menin vähäksi aikaa, niin kuin, joku voi sanoa huilimaan, mutta mä menin niin kuin töihin, messukeskukseen ja, ja siellä sitten järjestää tapahtumia. Tykkäsi hirveästi. Että tapahtumien järjestäminen on, sulla on tietty deadline, se tulee sieltä ja ovet aukeaa oli kaikki valmiina tai ei, jolloin niin kuin, sehän puristaa hirveästi painetta niille viimeisille viikoille ja päiville, ja se on jotenkin se kovimmassa paineessa, se on vähän kuin playoff peli, niin, niin sitähän koko kausi aina odotetaan, niin se jotenkin sopi niin kuin, mun laadulle kauhean hyvin. Ja, ja siellä tietysti sitten niin viihdyinkin ihan, ihan hyvin niin kuin työn näkövinkkelistä, toki sitten niin kuin tosi, tosi vanhoille näen perinteinen osuuskuntamuotoinen yrityskulttuuri, niin kyllähän mä sitten niin ehkä yrityskulttuurista ja aika häirikköä olin siellä, että, että tein sitten vähän omalla äh, staililla asioita, mutta onneksi mulla oli ihan tosi hyvä esimies, joka antoi mulle kyllä tilaa Joo. temmeltää, että mä sitten niinku myös sai, sain sitten vähän, se niinku peitteli mun jälkiä ehkä sitten niinku talousjohtajan suuntaan <laughs> tai muualle. Se <laughs> liian railakkaasti. <laughs> niin, Joo, että et, et kunhan niinku budjetit ja muut tuli täyteen, niin sitten se tapa, niin mä sain vähän ehkä sitten vapauksia sitten tavassa tehdä, että en ehkä tehnyt sitä ihan kaikkien sen aikoisten sääntöjen mukaan. Mutta sitten tosiaan, niin, niin, sitä kautta sit 2010 vuonna, niin, niin mä sain tehtäväksi järjestää Hiusalan tapahtuma, ja kun mä rupesin sitä sitten selvittelemään, niin, niin tota, törmäsin sitten kahteen, kahteen sankariin, jotka oli silloin m just perustanut ja etti franchise-yrittäjää, ja, ja sitten sit mä lupasin auttaa, että et löytettäisiin heille franchise-yrittäjä, ja löysinkin sitten itteni. Mm. Sitten se tuntuu, että, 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 että joo, miesten parturi ja hyvä konsepti ja fragmentoitunut toimiala, mahdollisuus konsolidoida ja näin niin kuin paljon sellaisia hyviä mahdollisuuksia ja, ja, ja semmoinen mielenkiintoinen projekti ja ehkä siinä vaiheessa kaipaskin jotain, jotain tuota uutta projektia. Ja siinä nyt sitten timingi osui niin kuin ihan timanttiin, että nyt sitten niin kuin aikaisemmin ei ollut osunut, niin se oli oikeastaan niitä hetkiä kun hiusalalla oikeastaan lähdettiin takaisin siihen, että miehet ja naiset niin kuin, on myös eri paikoissa. Että se oli ollut monta vuosikymmentä tämä unisex-malli. kun me mennään riittävästi ajasta taaksepäin, niin miehillä oli aina omat parturit ja naisilla oli omat paikat, mutta sitten sotien jälkeen, isojen maailmansotien jälkeen, niin, niin, niin tuli tämä, että et kun me ruvettiin uudelleen rakentaa, niin sit se jotenkin erkautui niin, että sit enää niin kuin, ainakaan Pohjoismaissa niin perinteisempää parturikulttuuria ollut. Ja, ja M-Room oli varmasti yksi niistä, joka sitten Suomessa lähti niinku draivaamaan oikein se hetkeen. Se miesmarkkina on kasvanut koko ajan kyllä niinku, tosi, tosi, isosti, että siinä kohtaa niinku timing oli, oli, kyllä puolellaan. Tosi varmasti monta muutakin tekijää, mutta, mut sitten niinku, sillä on nyt 12 vuotta sitten tota M-Roomin kanssa. Ja, ja, ja sitten tietysti, kun tämmöinen malttamaton hyökkäävä puolustaja on, niin sitten sit jonkun verran niinku sijoituksia muutamia, missä sitten advisorina koittaa auttaa ehkä pienempiä juttuja ja antaa jotain omasta matkastaan ja tosi mielenkiintoisia projekteja ja, ja, ja muutama sitten tuossa niin kuin myös ihan oppimisnäkövinkelissäkin että niistä kyllä itsekin sitten oppii, jota pystyy sitten taas hyödyntämään tässä omassa niin kuin päivätyössä. Joo. Tosi kiinnostava, kiinnostava monipolvinen tausta ja tarina. Ja tosiaan nyt sitten näyttää siltä, että askel on osunut lankulle ja ajoitus on oikea tässä, tässä nykybisneksessä. Tota Minkälainen omistajastrategia teillä on tällä hetkellä? Jos katsotaan niin kuin sinne kauas, mä kattelin, kattelin, teidän strategiasta teillä siinä visiossa, sanotaan, että te, teidän visiossa omasta hyvinvoinnista huolehtiminen johtaa paremmin voivaan maailmaan. Niin, niin mistä, tämä, mistä tämä unelma on niin kuin tullut? No joo, me tuossa pandemian keskellä oikeastaan haluttiin pysähtyä ja miettiä, että miksi me ollaan olemassa. Millainen maailma olisi, jos m roomia ei olisi? Ja sitten lähdettiin vastaamaan oikeastaan kysymykseen, miksi ja, ja tota, käytettiin hyväkseen Simon Sinekin Golden Circle-ajattelua ja, ja te, käytet, tehtiin sitä sit yhdessä meidän henkilökunnan kautta ja sieltä sit oikeastaan löytyy meidän missio ja visio, joka sitten niinku, ollaan me puhuttu jo tosi kauan siitä, että ei me olla liusten vaan me ollaan kuin niinku itsetunto bisneksessä. Mutta sitten niin kuin miten se itsetunto ajattelu sanotetaan niin, että se sitten resonoi sekä meidän asiakkaissa, mutta ennen kaikkea myöskin meidän työntekijöissä, että me löydetään niin sille tarkoitus ja, ja, ja kyllähän sillä hiustenleikkaushetkellä on tosi monia erilaisia merkityksiä ja, ja, ja se voi olla monelle niinku introvertille niitä harvoja paikkoja, missä niinku keskustellaan tai, tai joku, se voi olla monelle joku harvoja paikkoja, missä joku koskettaa sua ihan niinku aidosti ja, ja, ja sitten niin kuin epävarmuutta, sä lähdet ulos, sä oot saanut hyvän hiustenleikkauksen tai parranajon tai ylipäätään niin kuin mahtavan kokemuksen, niin se sun itsetuntohan voi olla jotain ihan eri asteella kuin sisään mennessä. Ja sehän sitten voi monella tavalla kertaantua. Että, ja ja sitten me uskotaan siihen, että kun, kun, kun M-Roomista poistuu ja lähtee ulos, niin jakaakin sitä hyvää oloa. Että sitten hymyilee vastaan tulevalle tai kiittää bussikuskia tai vielä kotikukkia tai, tai kehuu lapsia tai mitä ikinä, niin, niin sit se meidän vaikuttavuus on vielä moninkertainen sen niin meidän asiakkaan kautta. Niinpä, kun se asiakaskokemus on hyvä ja soiva, niin se sitten niin resonoi ja tuottaa hyvää ulkopuoliseen maailmaan myös. Joo, ja sitten toisaalta tämä myös niin johtaa minun mielestä sit sille kasvullekin, että jotta me voidaan vaikuttaa yhä useampaan, ja me voidaan yhä enemmän tuottaa tätä hyvää oloa, niin meidän pitää kasvaa. Aivan, joo. Ni, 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 meillä on suorastaan joten... velvollisuus kasvaa. Niin, on suorastaan velvollisuus kasvaa, jotta me sitten tuodaan lisää hyvinvointia. Voi tietysti kuulostaa vähän naivilta, mutta kyllä me ihan, me käytiin se, ja me kaikki seistää tosi voimakkaasti, ja mä uskon, että meidän koko porukkakin on nostanut tämän ajattelun ja, ja kokee niin kuin ylpeyttä siitä, ja se on mulle itsellekin sellainen niin kuin tosi, tosi tärkeä juttu, että sen, sen takia on kiva herätä ja tapella. Kyllähän kaikki hmm. haluaa hyvän puolella olla. Kyllä. Tuota... Mulla oli ilo haastatella sinua myös silloin tuota, meidän kirjaa, kirjaa valmisteltaessa ja, tuota, ja puhuttiin toki tästä asiakaskokemuksesta, mutta paljon myös siitä, että miten teillä data ohjaa sitä liiketoiminnan kehittämistä ja, ja totta kai myös se asiakaskokemuksen niin kuin edelleen parantamista. Niin, ja ja, ja puhutte, että te olette tämmöinen niin data driven tosi vahvasti, niin tuota, onko se ollut itsestään selvää ihan toiminnan alusta asti, että se data ohjaa? No ei ehkä sellaisessa muodossaan, että oikeastaan niin kuin se, miten me ollaan ajauduttu sille tielle johtuu ihan puhtaasti niin kuin tarpeesta, että silloin 2010-luvun alussa ei ollut tarjolla sellaisia toimittajia, ketkä olisivat tehneet niin franchise-ketjulle, saatikka multiunit ketjulle hyvää kassajärjestelmää ja ajanvarausjärjestelmää, Joo. mitä niin kuin hiusalalla. Niin, niin sitten semmoinen piti vähän niin kuin te tehdä itse, ja sitten löydettiin kumppani, joka lähti tekemään sitä, ja, ja, ja sitten tietysti niinku räätälöi sitä koko ajan meidän tarpeisiin, ja toki myi os sitten sitä niinku osapalikkaa muillekin alan toimijoille. Ja, ja meille syntyi niinku jo heti alusta alkaen niinku kassajärjestelmä, ja sitten me saatiinkin sieltä aika paljon niinku dataa irti, ja, ja, ja sitten koko ajan niinku ohjauduttiin tietysti... Niinku, e Saatiin se ohjaa sitä meidän toimintaa jossain määrin ja sitten se synnytti sitä kulttuuria siihen suuntaan. Mutta ehkä niinku isoin sellainen luitus, milloin se merkitys vahvistui, oli sitten 2017, ehkä 2018, silloin kun mä olin ottanut toimitusjohtajan mandaatin, oltiin jo menty tosi moneen maahan. Ja tosi monessa maassa oli ongelmia ja silloin mä niin kuin huomasin, että enhän mä näe täältä datasta kaikkea, mitä siellä eri maissa tapahtuu. Et, et, et periaatteessa niin kuin meidän kassajärjestelmä ERPin pitäisi olla niin hyvä, että se toimittaa meille dataa, jotta me voidaan etäjohtaa ainakin nyt niin, kuin niin paljon kuin sitä datalla kyetään. Niin, niin, ei sieltä saatu sellaista ja sitten se järjestelmä ei ollut niin riittävän hyvä, että se, sitä voitiin väärinkäyttää tai data oli korruptoitunutta tai niinku erilaisia asioita, kun järjestelmä ei ole niinku riittävän hyvä. Ja silloin sitten, kun tietysti siinä otettiin sitten aika paljon takkiin, kun huomattiin kaiken näköisiä väärinkäyttäjä ja muita, kun ruvettiin sitten kulkea sitä datapohjaa, niin, niin, ainakin itsestä tuli jopa ehkä niinku paranoidi sen hmm. suhteen, että kaikesta pitää jäädä jälki sinne järjestelmään, ja siellä pitää löytyä sitten dataa. Sitten ollaan ohjauduttu siihen, että et, et varmaan menty vähän överikskin sen suhteen, että meillä on niin kuin kaikesta löytyy jonkin näköinen datapointti. Mutta toisaalta se on sitten taas johtanut niin kuin siihen, että me ollaan tänä päivänä tosi notkeita pystytään reagoimaan tosi nopeasti. Me just tänään puhuttiin, että meidän ennustettavuus niin kuin kuluttajabisneksessä on ihan valtava hyvä, että me pystytään niin kuin aika hyvin ennakoimaan meidän kysyntää niin kuin yksi, kaksi plus miinus yksi, kaksi prosenttia niin kuin myynnit ja me ollaan kuitenkin sit kaiken maailman sotien ja, ja, ja lakkojen ja, ja erinäköisten luonnonilmiöiden parassa, mm. varassa, niin että miten ihmiset liikkuu, niin tämä on niin kuin tuonut siihen. Et os, osittain niin äh, tämä on syntynyt niin kuin tarpeesta ja sitten myöskin toisaalta sit sen kansainvälistymisen myötä. Että, että kyllä mä niin kuin sinä tänä päivänä jos neuvon tai annan omia kommentteja vaikkapa kansainvälistymiseen, niin, niin mm. kyllä niin kuin yksi sellainen kulma siinä, että no miten meidän, meille syntyy dataa, koska sitten kun on useita maita ja etäpisteitä, niin sä et voi siellä olla, niin sunhan pitää jostain saada sitten faktista dataa, että sä näet, mitä siellä sitten tapahtuu, jotta sitten sitä voi johtaa niin kuin mm. remotely. Kyllä. Onko se vähän sillä että se tavallaan niin kuin tekeminen opettaa myös sinä datan hyödyntämisestä. Ensin, ensin lähdetään vaan. Mittaamaan eri asioita, ja sitten jossain kohtaa huomataan, että itse me voidaan niin tämän datalähteen ja tämän datalähteen yhdistää, ja sitten tulee tämän tyyppisiä ajatuksia, ja pikkuhiljaa se niin kuin, jalostuu se ajatus. Joo, ja, ja sitten tässä, niin kuin, mikä on super mielenkiintoista, että nyt me ollaan siinä pisteessä, että me ollaan saatu eri lähteet aika hyvin, ja pystytään hakemaan niitä syy-seuraussuhteita. Ja sitten mun käsityksen mukaan ihminen pystyy niin kuin, ehkä muutamalla dimensiolla hakemaan erilaisia. että Otetaan vaikka kaksi lähdettä ristiin verrataan tai sitten otetaan ehkä kolmas siihen, ja sitten vaihdetaan joku. Mutta sitten kun me päästään siihen, että se data olisi niin hyvässä mallista, että me voidaan siihen laittaa, niin kuin joku puhuu tekoälystä, mutta mm. siis oppivia algoritmejä, niin nehän pyörittelee vaikka 20 dimensioa niin ihan tosta noin vaan. Ja sitten saattaa ruveta löytyä sellaisia syy että se olisi koskaan kuvitella, että toi asia vaikuttaa toho Ja, ja, ja se on varmaan niin kuin meidän se lähitulevaisuuden tai se mun haave, että me, me saataisiin sinne. Ja mä en usko, että me kauhean kaukana ollaan, mm. mutta kyllä meillä vielä vähän on, että että just, että et miten me, et me saadaan varmasti kaikki se data sinne oikeisiin paikkoihin ja, ja, ja että se ei ole korruptoitunut, koska sitähän se on kauhean vaarallista, että sitten lähdetään niin kuin korruptoitunutta dataa, niin sitähän tulee ihan todella ja sitten mielenkiintoisia johtopäätöksiä. Ja, ja mm -hmm. sitten jos on vielä hyvin ohjautuva organisaatio, niin sehän ampuu sitten tosi kovaa väärää suuntaa. Kyllä, Kyllä. Mutta että sun visiossa ja joku päivä se on mahdollista, että teiltä tulee asiakkaille viesti, että hei by the way, varattiin sulle huomiseksi aika, koska meidän dataa mukaan, niin se huomenna kaipaat sitä hiusten leikkuun. No joo, joo, meillä ei <coughs> ajan me niinku digitaalinen dropin, mutta mut, mut hyvin lähellä joku, joo, Käytä käytetään ehkä eri termejä. Just Mutta mut ihan joo ja ihan varmana tapahtuu niin ja sitten tietysti, että kuinka nopeasti, niin se on niin Mielenkiintoista. Kyllä, kyllä. sitten, no, niin teidänkin alalla varmaan on tämmöisiä niin sanottuja niin kuin, niin kuin kaikilla toimialoilla on, niin tuota, ootteko te pystynyt dataan kautta sellaisia tavallaan tunnistamaan ja, ja ehkä haastamaankin? Joo, niitä on niin kuin, niin kuin kaikissa, niitä löytyy ja matkan varrella. Että mullekin on niin kuin, <coughs> tietysti kun tuut toimialan ulkopuolelta, niin mähän ostin tietenkin toimialan konkareilta kaikki legasit silloin alkuun, että näinhän tämä on. Eihän ole itsellä mitään kompetenssia mm. lähtee. Mutta sitten on jännä, miten matkan varrella data on osoittanut aika monta legasia vääräksi. Ja yksi vaikka hyvä konkreettinen esimerkki siitä on, että moni meidän työntekijä ajattelee, että jos mä nyt käytän vaikka viisi minuuttia pidempään tämän meidän asiakkaan palveluun, niin mä teen tästä palvelusta entistä parempaa ja mukavampaa. Ja tämä varmaan toteutuu niin kuin hieronnassa. Ja ja, ja tämän tyyppisissä niin kuin, hemmottelupalveluissa. Mutta me huomattiinkin, että meidän asiakkaat, niin kuin se, kun ne on tottunut siihen, että se sweet spot, mitä siihen palveluun keskimäärin menee, on 26-28 minuuttia. Niin jos se meneekin 33 minuuttia, niin 30 minuutin niin kohdalla sä, sä näet jo, niin kuin, että että laitat katsomaan kelloa ja ne niin kuin miettii, että onkohan tässä mennyt jotain vikaa. <coughs> niin, että tämä kestää <coughs> <joo>. enemmän. <coughs> Ni, niin tietyllä tapaa vaikka tarkoitus oli se, että mä annan vähän enemmän aikaa, mä panostan, ja, ja tästä pitäisi tulla parempi, niin me nähtiin asiakaspalautteista, että 28, 28 minuutin jälkeen niin kun se laatu yeah. alkoi niin kun kärsimään, jonka jälkeen niin kun me löydettiin, että toi on se optimi. Sitten on tietysti niin kun eri meidän partureilla, niin jotkut tekee sen laadun nopeammin. Ja, ja kyllä mä muistan niin kun 2010, silloin kun oltiin just aloitettu, ja, ja, ja mäkin siinä niin tuoreena yrittäjänä, ja, joku sit asiakas tuli siihen kampin liikkeeseen parturiin ja sitten se, se leikattiin, siinä joku vartti, se maksoi. Silloin mun mielestä meidän hiusten leikkauksien oli 20 euroa. Mm. Me lähdettiin silloin niin kuin low price strategialla. Ja, ja sitten kun siinä meni vähemmän ja se oli, että hei, tässä meni vaan vartti, että saanko mä puoleen hintaa, että kun normaalisti kestää vain puoli tuntia. Sitten mä kysyin, että no mitä sä tulit meiltä ostaa? Ostit sä <laughs> niin. meiltä aikaa vai palvelu? No mä ostin palveluun. Mä sanoin, että no sait se sen palvelu? Joo. ootko tyytyväinen? Oo. Minusta, mik, miksi pitäisi antaa alennusta? itse asiassa mun pitäisi melkein velottaa sun tupla hintaa. Mähän säästin sun elämästä 15 niin, niin. minuuttia, että nyt sulla on aikaa tehdä jotain muuta. Mutta se on jännä, miten ihmiset niinku ajattelee eri tavalla asioita. Niin on, niin on. Joo, voi kuvitella, että tuo on tuo hyvä esimerkki tuosta, että miten se asiakkaan ajatus ehkä menee, että nyt kun tämä on kestänyt vähän normaalia pidempään tämä leikkaus, nyt se, nyt se ei ole hetkeen näyttänytkään peilillä tuolta, tuolta takapiiskaa, mitähän siellä on oikein tapahtunut, mm. <laughs> onko paikkailemassa jotain. Kyllä. Tota, no onko sulla sitten sellainen tunne, tunne tuota, että, että sulla on oikeasti niin kuin koko ajan käsipulssilla, että missä mennään? Me oli tuossa toisessa jaksossa tuo Taru Tujune vieraana ja hänen kanssa puhuttiin tämmöistä niin kuin että se pitäisi oikeasti kaivaa riittävän syvältä, että me tiedät, että missä me mennään. Niin onko sulla sellainen tunne nyt, kun sulla, sä saat dataa monesta eri lähteestä, että koko ajan tiedät, missä mennään? No kyllä mä sanoisin, että aika hyvä pulssi on, että, että meillä on sitten kuitenkin sitä, sitä, sitä dataa on niin paljon, että sit kun sitä jaksaa katsella mm. ja, ja toisaalta sit tietysti, kun sitä on 12 vuotta tuijottanut, niin, niin sitten ei hirveän kauan edes tarvitse katsoa, että on jo omassa niin kuin selkärankaan tietynlaisia mekanismeja syntynyt, miten, miten pystyy. Ett, että, että kyllä, se, kyllä se aika hyvin ja sitten antaa sekin niin kuin luottamusta, että, että pandemiassakin niin kuin ennustettavuus oli kohtuullisen hyvä ja selvittiin niin kuin aika hyvin, että pystyttiin niin kuin sopeuttamaan tosi, tosi nopeasti. Ja, ja, ja sota ja monet muut, että tässä on niin, hmm. niin, niin mielenkiintoisia aikoja eletty, ja silti niin, me pystytään koko ajan, Et eihän tietysti kaikkea voi ennakoida, ja sitten meilläkin 65 liikettä Suomessa, niin jossain liikkeessä saattaa, tai aina on jossain liikkeessä joku tulipalo käynnissä, mutta sitten niin, niitä laitellaan kuntoon, ja, ja mä uskon, että sitten niin, organisaatiollakin on aika hyvä Joo. näkemys siitä, mutta aina pitää parantaa. Onko joku semmoinen osa-alue tai, tai aihe tuossa liiketoiminnassa, missä et luota pelkkään dataa? Että... No joo, sitten sit tullaan sen oikeastaan niinku mielenkiintoisin, ähm, bisneksen mielenkiintoisin mekanismi, on kutsuisin nimellä ihminen. <tosilut> <tosilut> ja tota, tämmöisissä niinku ihmisiin liittyvissä asioissa sitten kuitenkin, niin, niin mulla on sellainen aika niinku tapa, että, että mä katson dataa, ja Sitten mä menen niin meidän liiketoimintajohtajan ja aluepäälliköiltä vähän kyselee tunnelmia, että mm. et mikä fiilis ja tuntuuko tämä tältä ja meneekö vaikka meidän rekrytoinnit suunnitellusti ja tuleeko asiakkaita. Mutta ennemminkin et et ei edes kysy niiltä niin datan kautta, vaan kysyy niiltä, että mitkä teidän niin tunnelmat on ja, Joo. ja millainen niin tunne. Joo. Ja sitten jos se tunne ja se data on sama, niin sitten ei niin enää tarvitse miettiä. Mutta sitten jos niissä on niin mismatch. Niin, niin sitten yleensä sit kyllä ruvetaan vähän penkoa syvemmin, että et miksi niinku, miks tämä porukka, joka kuitenkin elää sitä joku ajan, miksi niiden tunne on niinku outo ja sitten meidän datasetti näyttää jotain toista kyllähän sielläkin joskus, että tunteet mm. seuraa aina, että yleensä kyllä, ne saattaa tulla kyllä. vähän viiveellä. Mutta kyllä, mut mut kyllä näin se on. tosi vahvaa korrelaatio löytyy. Joo, kyllä on tuosta ihan samaa mieltä, että jos, jos, ajatellaan semmoista niinku laadullista kohtaamista toisen ihmisen kanssa, niin kyllä siinä nopeasti saa kyllä niin hurjan määrän dataa, että, että tuota, ei siinä ihan niinku ENPS pysy perässä. Ei, ei pysy. Ja, ja, tota, ja sitten kun ne on kuitenkin, niin kuin meilläkin valtaosa on, taiteellisia ihmisiä, ketkä niin kuin leikkaa ja tekee visuaalista työtä, käsityötä ammatikseen, niin ne, on, ne, ne, elää tosi vahvasti tunteen kautta, niin silloin sieltä, sen, sieltä, tunteesta, kun löytää niitä komponentteja, niin se on kyllä tosi hyvä. Aistiin sitten hyvin sen asiakasrajapinnankin. Kyllä. Tota, dataasta vähän katsetta sitten niin kuin ihan kasvuun. Sitten tuossa alu, aluksi jo vähän, vähän niin juttelitkin ja, ja, sitä palloteltiin, mutta, mutta tota, tässä kasvuryhmässä aktiivinen toimija, meillä oli ilo jutella myös tuon Katriina Juntusen kanssa asiantiimoilta ja siellä on tosi vahvasti se ajattelu, että, että kun laitetaan joku törkeä lupaus, niin se antaa meille ehkä sitten luvan katsoa jonnekin vähän isommin ja kauemmas kuin mitä ehkä muuten tehtäisiin se avartaa sitten meidän ajattelua verrattuna semmoiseen niin lineaariseen kasvuun. Niin tuota... Resonoiko tämä sinussa, no luultavasti kun sä se kasvuryhmässä olet, mutta miten se mekanismi toimii teille? No, no joo. niinku lähdettiin ensin silloin kun me lähdettiin kansainvälistyä 2014 vuoden loppupuolella, niin, niin silloin lähdettiin niin kuin todella ää, lujaa silloin se johdon. Silloin itse olin niin franchise-yrittäjänä ja sitten tota, siinä niin kuin vähän Repsikalla tämän emoyhtiön. Kattelin niin mielenkiinnolla sitä toimintaa. Ja, ja sitten mentiin niin maahan tosi kovaa vauhtia. Ja, ja, ja silloin niinku varmasti itselläkin vähän mua pokeuli, että olihan se niinku tietyllä tavalla maketa aikaa. Ja e, oppimiskäyrä oli niinku hurja, mutta tota, eihän se, niinku, ei se toiminut. että me tehtiin niinku valtava määrä virheitä, mutta toisaalta niinku jos ajatellaan fail fast tyyppisesti, niin myös valtava määrä tuli oppeja. että et sitten seuraava Kerta, kun lähdetään niin kuin voimakkaammin kansaan niin varmasti tehdään se huomattavasti paljon järkevämmin, <laughs> että hengissä ollaan ja, ja tota, aika monta kokemusta ja tarinaa rikkaampana, niitä onneksi löytyy, ja, ja, ja si, siinä määrin, mutta kyllä mä niin kuin ajattelen sitä kasvua sen meidän missioon ja vision kautta, että meillä on vähän niin kuin velvollisuus kasvaa, ja, mm -hmm. ja sit toisaalta niin kuin, sit ehkä oman persoonan kautta niin, että oma niin kuin se tunne tällä hetkellä, että nyt eka erä on pelattu, että nyt alkaa niin kuin, toka erä ja ethän se nyt peli jätä kesken. Mm. Mä en ihan vielä tarkkaan tiedä, mikä on kolmas erä, Aivan. mutta toka alkaa niin kuin, hahmottumaan. Tiedätkö, ja... monta erää on tulossa? Niin, mä en ihan vielä tarkkaan mm. tiedä ja kuinka pitkiä ne erät on, mutta mä tiedän vaan, että niitä pelejä mm. tulee ja se on niin kuin, tosi, tosi kiva ja hirveä sellainen Tahto taas päästä niinku kentällekin. Et tuntuu ehkä, että tämä pandemiakaus oli vähän niinku erätauko jo. joltain osin. Et sinällään niinku tehtiin hullumäärä duunia, parannettiin niinku pohjia ja, ja, ja korjattiin konseptia ja tehtiin niinku rakenteita, mutta eihän silloin nyt mitään kasvua pystynyt tekemään, ainakaan palvelusektorilla. Et toki on toimialoja, jotka niinku hyötykin pandemiasta, se on ihan selvä. Et aina joku voittaa joku häviää ja me oltiin nyt tässä kohdassa niinku siellä häviää toimialalla mutta tota, nyt päästään sitten niin kuin irti. Ja sitten kasvoryhmä on niin kuin ehkä sen kasvun systematiikkaa opettanut niin kuin kaikkein eniten, että, että kasvuukin pitää niin kuin ajatella ää, systeemisesti ää, ja, ja, sillä tavalla jatkuvana mm. prosessina. Ja. ja. sitten jotenkin sieltä kasvoryhmästä, mä aina jotenkin ajattelin, että niin tuplaus oli, oli sellainen, mitä mä oon niin kuin siellä ja laittanut tavoitetta, että nyt tuplataan liikevaihtoja ja, ja, kolme tai viisi vuotta, mikä se aikafreimi sitten onkaan. Ja sehän johtaa, niin kuin, nyt kun mä sitä tällä hetkellä mietin, niin se on varmaan se niin kuin loogisin, mutta sitten se johtaa siihen, että sit se ajattelu on aika sellainen niin lineaarinen, että se on niin kuin 15-20 pinnaa vuosikasvu, niin sillähän pääsee tuplaukseen niin kuin kohtuullisen lyhyessä ajassa. Kyllä. Ja, ja 15-20 pinnaa on vielä sen verran kasvua, että sitä pystyy tekemään orgaanisesti monellakin toimialalla, jolloin silloinhan sä mietit koko ajan niin kuin prosessien tehostamisen ja, mm. ja, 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 ja niin kuin se, tämän tyyppisten asioiden kautta. Sitten mä rupesin keväällä, mä en tiedä, musta, mistä se impulssi tuli, varmaan joku podcast tai bisneskirja, mä luen valtavan tai kuuntelen koko ajan käytännössä utelia, jos sielu tarvitsee niin ravinnetta, niin sitten mä niinku, jos jotenkin niinku rupesin miettimään, että no mitä jos nyt vaan leikittäisiin ajatus, että tämä pitäisikin niinku kymmenkertaistaa. Ja, ja, ja mitä pitäisi tehdä, että, et niinku, ni, niin sitten kun lähtee miettimään kymmenkertaistusta, niin sitten se enää se semmoinen systeeminen niin orgaaninen kasvu Aivan, ei riitäkään. Kyllä, ja sitten sit yhtäkkiä niin se joudut muuttaa sun ajattelua tosi eri toisenlaiseksi. Sitten se joudut niinku, miettimään epäorgaanisia ja yritysjärjestelyitä, ostoja ja, ja, ja sitten sit tietyllä tavalla se yhtäkkiä niin kuin siihen peliin tulikin uudet säännöt ja, ja, ja hirveä määrä uusia työkaluja. Ja ehkä niin kuin, tällä hetkellä mä jotenkin niin kuin näkisin sen niin, että varmaan niin kuin kannattaa pohtia näitä kaikkia ja kaikkien yhtiöiden ehkä niin kuin pitäisi vähän ainakin jumpata jollain asteella vähän käyttää niin kuin aikaa siihen, että laitetaan se todennäköinen kasvuloikka mm. ja sitten vähän til ja se ja. on se perinteinen törkeä lupaus ja sitten sellainen niin kuin, täysin järjetön niin kuin lupaus, että mitä jos me disruptoidaan kaikki ja tehdäänkin joku valtava loikka. Ja sitten niin miettiä siihen, että onko se mahdollista, jos on, niin miten se tehtäisiin. Eihän sitä välttämättä tarvitse koskaan toteuttaa, mutta, mutta se ajattelu itsessään on varmasti niin kuin rikastuttaa ja antaa sit, niin kuin erilaisia mm -hmm. ö, työkaluja taas sitten niin sen, strategian luomiseen. Joo, se on totta. Ja sitten ainakin, että jos, jos pystyy itselleen niin kuin maalaamaan erilaiset skenaariot, myös sen disruption ja sen tuomat niin näkymät, niin sittenhän se on kuitenkin tietoinen valinta, että ei lähdetä sitä kohti, Kyllä. jos ei lähdetä. Et onko tämä sitten niin sitä meidän suomalaista jonkin asteista niin ajattelua, että hmm. me ei niin lähetä aattelee niin isosti. Sitten kun kuulee niitä piilaakso-tarinoita, niin ne on niin heti ensimmäisten muutetaan maailmaa. Ja, ja heti ne on niin muuttamassa todellakin maailmaa. Ne ajattelee, että tästä tehdään vähintään niin 100 miljardia. Ja sitten meillä ollaan, niin kun, että jos nyt saisi 10 miljoonaa tai <hä> niin, 20 kyllä. miljoonaa tai jotain. Niin Siinähän ei mikään muu eriä kuin mindsetti. Koska molemmat pitää tehdä kuitenkin ja se eksekuutio on aina se vaikein osuus. Mm. Ollaanko me sitten jotenkin suomalaiset niin kansakuntana enemmän niin riskiä karttavia, koska sehän siellä varmaan paljon myöskin taustalla. Niin ja me, meille ehkä tämä ajattelu on vielä aika tuoreta. Niin niin jos puhutaan yrityskulttuurin luomisesta, niin sehän vie omaa aikansa, niin sitten taas. Niin kuin valtiotasolla kulttuurin kehittyminen, niin se se vasta viekin aikaa. Mutta kyllä mä näen tosi paljon, että, että yhteiskunta, niin kuin vaikkapa siitä, kun mä aloitin 2010, niin eihän silloin ollut, niin kuin tämmösi, ei, ei puhuttu pääomasijoittamisista tai, tai muistakaa, että, että, että niin kuin se maailma oli tosi erilainen, niin kymmenesvuodessa ihan hirveä lassi tänään on tuonut niin valtavan muutoksen ja, ja hyvään suuntaan. Joo, se on totta. Millästä teillä niin on strategiatyö? normaalisti M-Roomissa, minkälaisia elementtejä siinä on? Joo, no me, me nyt tehtiin niin kuin, e, uudistettiin, että et, et, kiitos teidän ja, ja, ja mahtavan kirjan, jota muuten suosittelen kaikille, kannattaa kiitos, lukea, kiitos. pelastetaan strategiakirja. Niin sen niin kuin innoittamana päädyttiinkin sitten uudistamaan koko strategiaprosessia ja mennään nyt sen neljän niin kuin stepin mukaan ja, ja saatiin niin kuin nyt sitten uusi tämä operatiivinen, melko lineaarinen ja, ja tämmöinen <tum> tuplataan tyyppinen malli valmiiksi, joka on tosi hyvä pohja niin kuin siihen ä, toteuttamiseen, koska ne kaikki asiat pitää tehdä, mutta sehän on nyt sillä ä, sen tyyppinen juuri, että on paljon asioita, joita vähän parannetaan. Mm. Mutta siellä on onneksi havaittu ne isoimmat game changerit, jotka on sinne sit avainmuutoksissa laitettu, ja sitten tällä hetkellä työstetään sitten niin kuin... <tum> Tietyllä tavalla sit sitä isompaa, isompaa kuvaa, että et ensi viikolla on niin päivä Tänään oli hallituksen kokous, missä vähän valmistauduttiin siihen. Ja sit niin kun, nyt kun tähän maailmaan tulee vähän ennustettavuutta koko ajan lisää, vieläkin tietysti niin geopolitiikkaa ja muu on mielen, mielenkiintoinen, että mihin suuntaan maailma tästä taas lähtee. Mutta varmasti uskomus on, että se niin suhteellisen linjallaan jatkaa niin ainakin, että, että kriisejähän tulee hmm. ja, ja sitten niitä menee. Niin, niin tota, sillä nyt sillä pelastaa strategiat opuksen nelikenttäisellä, niin sillä meillä sit ensi, seuraava iteraatiokierros on taas vuoden lopussa, jolloin sitten validoidaan meidän olettamuksia ja, ja. sitten sit viedään sitä niin kuin eteenpäin. Että sinällään tosi kiitollinen siitä ja ollaan niin kuin saatu se prosessinomaiseksi. Hyvä. Kiva kuulla. Tuosta, tuosta ennustettavuudesta, niin, niin voihan toki olla niinkin, että ainut asia, mitä me tällä hetkellä voidaan ennustaa on se, että me ei voida ennustaa tulevaisuutta, että siltähän voisi kolmas, kolmas musta joutsen tulla milloin tahansa sitten, sitten taas. Tuota, niin taas. Tuossa ei nyt mennä politiikkaan, mutta tuota, pääministeri Sanna Marinista keskusteltiin just tuossa vaimon kanssa, oliko se eilisiltana, että, että aika harvalla Suomen pääministerillä on ollut näin, näin turbulenttiset ajat omalla kaudellaan ja, sillä tavalla maailma muuttuu nopeasti, mutta tuota, Toisaalta noissa etukäteiskeskusteluissa kävi ilme, että OKR-malli vetää puoleensa. Joo. Ja onko se niin, että kun niin kuin tuossa äsken kuvasit, että olette nyt tehneet tavallaan tämmöistä lineaarista strategiaa ja OKR-mallissa on oikeastaan niin kuin semmoinen ketterän muutoksen ja suunnan hakemisen ideologia, niin onko se sitten teille tapaa niin kuin haastaa sitä lineaarista strategiaa? Joo ja sitten toisaalta ehkä se on myös tapa nopeuttaa niin saada niin niihin prosessien tai niihin projektien läpivientiin vauhtia. Et meillähän on vähän se perisynti, että nyt on niin monta projektia päällekkään käynnissä ja sitten ne niin venyy ja vanuu, koska aina niin tulee joku kiireisempi asia, joka sitten arki ajaa yli ja, ja, ja sitten on niin iso kasa aloitettuja projekteja, jotka on jossain vaiheessa ja niistä on ehkä jo, jonkinnäköinen niin fläkätty mittari. Mutta ei ole sillä tavalla niin kuin porukalla tehty sitä priorisointia kauhean systemaattisesti, Joo. niin mä uskon sitten, että OKR-mallilla niin me saadaan sitä priorisointia ihan tosi paljon nostettua, jolloin tietysti meillä on sitä aina kvartaaleittain vähemmän projekteja käynnissä, mutta me mm. saadaan niitä maaliin nopeammin, joka sitten taas johtaa siihen, että se valmistunut projekti alkaa tuottaa hedelmää nopeammin, jolloin sitten saamme niin nopeammin ikään kuin kerättyä sitten omenia puusta. Ja, ja, sitten toinen, mikä siinä niin kuin ehkä itselle myöskin kiinnostaa tosi paljon, on se läpinäkyvyys. Että, et kun se, se, se tehdään niin kuin porukalla ja se on paljon läpinäkyvämpää, niin se varmasti sitten antaa niin kuin kaikille ö, näkyvyyttä siihen, että missä mennään, mitä ollaan tekemässä, joka sitten varmasti niin kuin johtaa myös tyytyväisyyteen. Että kyllähän, me kaikki nautitaan niin kuin siitä, että me saadaan täskilistalla niin krukseja ruutuun, niin tällä tavalla kun me saadaan nopeutta, niin varmasti saadaan myös niin kuin happiness leveliä Sitten sillä eh, strategian toteuttavan mukaan niin osalta lisättyä. Et, et paljon mä näen hyviä siinä ja eihän nyt sinällään OKR mitään outoa ja uutta ole, mutta aika universaalia ja hyväksi havaittu malli ja tuntuisi ainakin nyt niin kuin, alustavasti. Ja toki me ollaan vielä niin, kuin, niin sanotusti vasta käynnistämässä tätä, mutta intoa nyt löytyy ja me uskotaan, että se on hyvä lisätä meidän, meidän niin kuin tekemiseen. Joo, joku sinä, joku sinä vetää niin kuin itseäkin puoleensa. Että voi olla, että, niin joskus ollaan juteltu, niin, niin tuota, voi olla, että lähdetään omaakin, omaakin strategiaa sitten tuolla mallilla ajamaan varmaan ehkä ensi vuosipuolikkaalla. Sehän tuo omat, omat haasteensa yrityskulttuurille, tai, ainakin niin päin, että kulttuurin pitäisi olla sellainen, että se, se, niin se OK armalli soi siinä. Ja, tota, teillä, teillä, kun katsotaan arvoja, niin teillä lukee sillä, että you own the initiative. Ja toisaalta sitten että teillä on tämmöinen pelikirja, jossa, jossa lukee, että fastest learner wins – niin tota, no okei tämä on jo vähän johdatteleva kysymys, mutta, <laughs> <laughs> mutta, mutta ilmeisesti sä koet, että kun teillä on niin paljon niin se ideologia nojaa tuohon niin nopeaan, nopeaan kokeiluun ja, ja nopeisiin epäonnistumisiin ja onnistumisiin, niin sä koet, että teille kulttuuri valmiiksi tukee tällaista OKR-ajattelua. No mä uskon niin, että mulle resonoi tosi paljon. Mä oon nyt tässä yksi viimeisimmistä kirjoista, mitä kuuntelin, on tämä Netflixin No Rules Rules. Ja, ja... Siinähän on aika mielenkiintoinen se Netflixin yrityskulttuuri, ja, ja tota, mutta mä löysin ihan kauhean määrän samankaltaisuuksia, mitä me ollaan rakennettu, siis tietämättä tietystikään, eikä välttämättä edes ihan niin tiedostetusti, kun varmasti Netflix on sitä sitten tehnyt toki valtavasti paljon isommilla resursseillakaan. Mutta eihän se sen kummempaa ole, kun mä otan nyt taas tylsän jääkiekkoanalogian, mutta entisenä kiekkomiehenä, niin näähän meiltä sujuu että tota, sulla on se viisi kaveria siinä kentällisessä, niin, niin jokainen roolitetaan pelaamaan sitä omaa roolia Ja, mm. ja, ja sitten jokaisen kuuluu pelata sitä ja viedä sitä omaa roolia Ja jokaisessa roolissa on erityyppistä osaamista. Ja, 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 ja sitten kun ne roolitukset saadaan menemään, niin, niin, niin kyllähän sillä sitten niin voitetaan, vaikka ei toisella ehkä enemmän taitotasoja tai jotain. Mutta sitten se, niin se puhaltaa, niin, niin jotenkin sitten mä, mä uskon, että me ollaan... Niin haalittu ympärimmelle hyvin samankaltaisia niin kuin, tyyppejä siihen meidän porukkaan, joka tätä strategiaa toteuttaa. Joo. Et me ollaan ihan järjettömän ä, itseohjautuvia ja oma ja, ja pyritään hankkimaan sen, sen niin kuin, tyyppistä väkeäkin, että niin et ei siellä sinällään niin tarvit perää katsoa, et, et meillä on valtavasti sit myöskin vapautta, että en mä niin kuin, seuraa toisten tekemisiä, vaan meillä on sitten ne yhteiset mittarit ja katsotaan, mitä saatiin aikaa ja sitten jos joku saa tehtyä työnsä vaikka kahdessa tunnissa ja vetää loputajat lonkkaa, niin sehän on hieno juttu, että hän on sitten niin onnistunut. Että, että, se on niin kuin mulle aina ollut sellainen kantava ajatus, että mä en, haluais, mä en, halua meidän tiimin ihmisiä, joka perää pitäisi katsoa. Joo, kyllä. Se on minun mielestäni täysin järjetöntä. Tää, mä luulen, että tämä on valmentajan poika myös, mm. se, se, on sanomatta, niin se, se, tulee kyllä tästä täytyy isälle kiittää, että, se olikaan saina, että niin ei hän rupea sua treeneihin viemään tai johonkin, et jos et sä mee, niin sit sä todennäköisesti kohta pelaa, että se on niin up to you, että <tuh> et, et, et sä häntä varten treenaa, etkä sä, sä aina sanoit, että sä valmentajaaka varten treenaa, vaan sä treenaat itseesi varten. Mm. Ni, niin mä luulen, että se on siellä niin kuin, sit jotenkin tosi syvä, tai onkin, en edes luule vaan tiedän, että se on hyvin syvälle koodattu. Kyllä. Tuosta OKR-stä tulee mieleen vielä se, kun sä puhuit aiemmin aiemmista läpinäkyvyydestä, mitä se totta kai tuo, tulee myöskin se, että onko, onko se parhaimmillaan myöskin niin kuin merkityksellisyyden tunnetta sinne tekemiseen, koska ollaan osa niitä tavoitteita ja, ja nähdään, nähdään tavallaan ollaan yhdessä, yhdessä ajamassa sitä liiketoimintaa haluttuun suuntaan. Ja teilläkin on kuitenkin, voisin kuvitella, että esimerkiksi työvoiman saatavuus ei ole niin kuin helpoimpia juttuja tällä hetkellä. Että onko, onko, se sillä tavalla, että pystyy tavallaan näillä niin johtamismenetelmillä myöskin sitten luomaan sitä semmoista niin kuin yhteisöä, joka vetää puoleensa? Joo, kyllä siellä avainmuutoksista, niin kuin me kahdeksan isompaa avainmuutosta siihen strategiaan löydettiin, niin niistä kaksi tai kolme kyllä niin kuin, esimerkiksi tätä rektointihaastetta ja työvoiman saatavuutta taklaa niin kuin, hyvin eri suunnista. Joo. Ja, ja tota, Just näin, ja sitten me valikataan niistä aina sitten, että mitä tällä kvartaalilla painotetaan ja jäädään niitä projekteja läpi kovalla vauhilla. Ja sitten sit tietysti niinku stretchataankin, että sehän kuuluu tähän OKR-malliin, mikä musta on fantastista, että et sitten kun ajatellaan, että tuossa on se riva niin sitten 20 tai 30 pinnaa tilaa. Mm, ja sitten hyväksytään, että jos kaikki on vihreällä, niin silloin on niinku, se ei ole onnistuminen, vaan silloin tavoiteen asetan, vaan on ollut vaan liian matala. <coughs> <Just> niin. <coughs> et onnistuminen on varmaan sitten 70-80 pinnaa, niin sitten on niinku rima ollut oikealla korkeudella kyllä, kyllä. Miten tuota, pakko kysyä vielä, kun sä oot, sä oot, niin monelta kannalta nähnyt tätä yrittämistä ja, ja sitten tuota, tässä m on sattunut ja tapahtunut kaikenlaista ja olette ollut ulkomailla ja, ja tuota, tehnyt erilaisilla liiketoimintamalleilla ja näin, niin onko joku semmoinen tarina, minkä haluaisit jakaa? mistä voisi olla tuota, iloa tai oppia <lain> meidän kuulijoille. <lain> Varmaan oppia ja iloja ja tarinoitahan riittää, että me voidaan tässä istua pitkääkin. Mutta kyllä se on ne yksi, Itelle, mikä on ja paljon jäänyt mieleen ja, ja, ja muistuttaa, niin me oltiin just äh, Jenkkeihin menty ja, ja siellä ja mä olin lähdössä sitten pidemmälle legille Jenkkeihin laittaa bisneksiä ja sitten just ennen kuin mä lähden, niin äh, tulee viesti, että et täällä on tämmöinen liidi, erikoismiesliidi, hmm. taisi olla vielä termillä, että et, et tämä tuntee nyt paljon porukkaa, että et hän voisi sitten avata meille vähän ovia ja otetaan sitten, en nyt muista, oliko tiimi vai zoomi vai mikä, mutta videopuhelu kuitenkin. Nyt eletään vuotta 2015 tai 2016. Okay. <laughs> nyt, et, varmaan mun elämäni ensimmäisiä yes. video. Niin, en kyllä no. muista millä alustalla. Ja, ja tota, me sitten jutellaan, ja, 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 hän on hyvinkin tämmöinen amerikkalainen ja, ja, ja semmoinen käytetyn auton kauppias, että niin kuin en usko puoliakaan, mitä, mitä hän sitten sanoo, ja, ja, ja se siinä luetteli pitkän listan tyyliin, mitä hän voisi auttaa varmaan siinä sitten jossain vaiheessa shekkivihkoa. Ja sitten, että hän voi vaikka hankkia teille mäkkärin, McDonaldsin toimarin sitten niin kuin advices. Mä että niin varmasti. Ja mä että etkö usko? Mä sanoin, että no ei tämä uskon asia, että sanot vaan mihin mä tuun. Niin, ja jos siellä tämmöinen kaveri on, niin minä saavun paikalle. Että, hmm. ja, no sitten se palaveri ohi ja mä lensin sinne ja sitten tuli sähköposti yhtenä aamuna, että... että nyt se olisi sitten tulossa, että kun meillä oli liike siinä sitten siinä Naplesin Fifth Avenuella, niin hmm. oliko nyt tiistai-aamuna, että menkää kello 10 liikkeeseen, niin siellä on tota, McDonaldsin entinen toimitus, Ed Rensi nimellään. Ja no, mähän sitten kello 10 siellä skarpisti sitten kauluspaita päällä, päällä tota, liikkeeseen sisään. Ja siellä oli tällainen sitten tota, vanhempi herrasmies vaimoineen. Joo. Oli jo paikan päällä ja mä menin siihen esittäydyin ja se vaat Ed Rensi, että mä oonkin tässä jo tunnin ollut. Mä sanoin, hei anteeksi, että onko mä tunnin myöhässä, että mulla kyllä luki kymmenen. Sitten sä et saa myöhässä, että mä tarkoituksella Tulin tänne tuntiin aikaisemmin, koska hän ajatteli, että jos me mennään samaan aikaan, niin mä kerron, mitä tämän meidän ö, ö, pro, produktion niin pitäisi olla. Mutta hän halusi tulla katsoa ennen mua, että mitä se on, jotta mä vasta voisin kertoa, mitä sen kuuluisi olla. Ja saman teen sitten semmoisella amerikkalaisella syvällä rintaanella, että onko kynä ja paperi, että nyt poika otappas muistiinpanoja. Ja poikahan kaivaa välittömästi sitten, tota, eli minä. Mm niin, niin muistiinpanovälineet esiin. Ja... Etsi aloitti, että hei, te, hän on taas aamun tunnin kattonut, te siivoatte väärin. Et hän seurasi, kun paikalliset työntekijät aloitti siivoamisen, niin ne aloitti nurkista. Äh, anteeksi, keskeltä. Mm -hmm. Ei Koskaan ei saa aloittaa keskeltä siivoamaa, koska jos aloittaa keskeltä, mm -hmm. niin sitten joku nurkka voi jäädä siivoamatta. Mutta jos aloittaa nurkista, niin koskaan se keskusta ei jää, kun se on näkyvin paikka. Et aina, muista, aina aloitetaan nurkista. Mä ajattelin, no hyvä seuraava oppi oli, että hei, hän tuolla vessassa, niin te oli ainakin kymmenen vessapaperirullaa siellä. Et ihan liikaa, että amerikkalaiset varastaa. Et sitten jos teillä on niinku 10 000 liikettä ja jos joka päivä vaikka kolme vessapaperirullaa, mm. niin se on 30 000 vessapaperirullaa päivässä. Et laske siitä sitten paljon se maksaa vuodessa. Tietysti kun McDonald's ajattelee kaikkiana niinku kaikkiaan mm. kertaa 10 000 tai, mm. tai kun mennään yksikkötasolla. Ja hän sitten sinä jatkoi tätä samaa ränttiä tyyppiä puoli tuntia ja mä kirjoittelen ne oli hyvin, hyvin tällaisia konkreettisia, että teidän edustalon tupakantun teidän pitää aina muistaa, ja. että tämä on teidän frontti. Vaikka se on kadun pätkä, vaikka se on kaupungin, mutta se on teidän kadun frontti. Niin ihan todella pienellä pieteetillä. Ja silloin mä niin kuin tajusin, että millä tasolla sitten tuollaiset McDonald'sit, että jos siellä niin kuin toimitusjohtaja miettii niin kuin noin pieteetillä, mm. niin kyllä se joka asia on sitten tosi tosi tarkkaan mietitty. Ja sitten me siitä sitten edes mulle, että hei, että lähetäks teillä on varmaan neukkari, että et voidaan sitten katsoa, katsoa tota muuta. Ja, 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 siinä me sitten, ruvettiin kertoa niin sitä meidän tarinaa ja, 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 matkaa ja mitä ollaan suunniteltu. sitten kolmas päivä, kun oli menossa ja hän oli sitten tullut sinne. Sitten mä jotenkin googlasin, että tähän tämmöinen kaveri voisi maksaakin, kun ei on rahasta vielä puhuttu tietysti niin suomalaisena. Ja katoin, että joku esiintymishinta taisi olla 20 000 taalaa. Että mä mietin, että kol kolmas päivä, että onko näistä 60 000, että ei oo kyllä rahaa. Tota, sitten varovasti sillä että et hei, että tota, ennen kuin mennään pidemmälle, niin paljonhan me ollaan sulle velkaa, että kun meillä ei nyt ole ihan kauheasti rahaa tässä. Että sitten se oli vaan, että Markku hei, että eihän tätä rahaa että ei tänään koskaan mainitse rahaa, että hän haluaa niin auttaa ja teillä on hyvä meininki. Ja jotenkin hän sitten sanoi, että hän koki tällaisia niin kuin nostalgia-muistoja 60-luvun niin mäkistä, kun se lähti kasvaa ja muuta. Että, et, et, et kyllä me varmaan sitten, niin useita päiviä ja saatiin paljon Joo. hyviä vinkkejä ja siihen amerikkalaiseen malliin ja niitä tarinoita on paljon, mutta kyllä toi sellainen, niin kuin, että jos ei sitä taas kokenut, niin vaikea taas uskoa, että noinkin voi tapahtua. Kyllä. Voisiko tuossa sitten tarinaopetus, ja kieltämättä tosi, tosi mahtava tarina, kiitos siitä, niin, niin tota, voisiko se tarinaopetus olla, ainakin yksi opetus olla se, että, että siinä yleensä niin kuin häviää hirveän vähän, että uskaltaa kysyä oikeasti niin kuin osaavilta tyypeiltä, ja itse asiassa aika moni on valmis auttaa ihan, ihan tota hyvää hyvyyttäänkin. Mä uskon ainakin tällaiseen jonkinnäköiseen karmaan, että, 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 että mulla ei ole kyllä minkäännäköistä kynnystä soittaa, kenelle tahansa ja pyytää apua. Ja voi sanoa, että 90 sitä mielellään vähän auttaa. Et ei tietysti et voi olettaa, että ne niinku tulee tekee, hmm. mutta, mutta et antaa niinku vinkkejä. Mutta sitten kääntää, että niin kyllä mä myös valmis aina auttaa. Et, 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 niin ei voi olettaa, että olet aina vaan ottamassa, vaan kyllä pitää antaa antaakin. Et yhtä lailla sit tosi mielellään niin kun aina, kun, aina, kun, pyydetään, niin, niin mä sanonut, että kyllä mä... Niin yhden lounaan voin tulla kertoa, jos joku haluaa tietää franchisingista tai kansainvälistymisestä tai milloin mistäkin, että Useimmiten ne keskustelut on ihan hyviä ja ne ihmiset, ketä itsekin on päässyt ehkä auttaa tai ainakin niin kuin antaa jotain inspiraatioon, niin kyllä niistä keskustelusta on myös oppinut. Et, et, kyllä se on niin kuin ihan parasta. Että, Joo. Että tota, mun mielestä se niin kuin hyvä auttaminen ja, ja, ja sit myöskin niin kuin pyytäminen, niin se on, se on kyllä se on järkevää. Niinpä. Ja niin kuin tuossa alussa, alussa kun käytiin läpi tätä niin kuin sinusta, niin sillä tämä niin positiivinen ja tsemppaava, niin pelkästään silläkin tavalla hän pystyy auttamaan, että niin kuin kuuntelee ja tuo jonkun näkökulmaa ja tsemppaa eteenpäin. Joo, kyllähän sitä itsekin tietysti aina niin kuin toivoo, että, mm -hmm. että, että kun kaikilla on ollut heikkoja hetkiä, niin sitten saa sitä tukea, että jokainen, joka nyt toimitusjohtajana on ollut, niin tietää, että se on aika yksinäinen virka. Ja, ja, vaikka siellä hallitus niin istuukin, mutta et kyllähän sitten kuitenkin toimitusjohtaja se johtoryhmä on, mikä tehtävä hoitaa ne hommat ja kantaa se vastuu. Ja, ja tota, ky kyllä siinä niin kaikki, kaikki champion kyllä tarpeen. Mm. No hei, mites, tota, viimeinen kysymys vielä? Ollaan puhuttu... Herra Jumala, <coughs> <lopussa> vai? <coughs> no ei välttämättä, se riippuu sun vastauksesta. Monesko erää on menossa tässä. Tota, niin, niin, ollaan sitten puhuttu kasvusta ja, ja tuota, erilaisista kulmakertoimista. Ja oikeasti niin kauas. Ollaanko me nyt sitten, no jos palataan niin eri, niin ollaan nyt sitten sillä kolmannessa erässä ja huomattu, että tämä on vähintään kuuseräinen peli. Mutta, tota, mutta, missä te olette vuonna 2030 tai 2035, jos oikeasti katsotaan kauas? Ja mitä sä näet tässä hetkessä, mitkä tulee olemaan teidän suurimpia haasteita tässä matkan varrella? No, kyllä mä haluaisin nähdä, että meidän e puoli olisi kasvanut tosi paljon. että et, että mietitään tosi paljon, että niinku, miten vaikka palvelubisneksen, se e puoli tulee kehittyä seuraavan kymmenen vuoden aikana, ja, ja mitä kaikkea siellä verkossakin voidaan myydä. Että jos sitä hiusten leikkausta ei oikein voi niinku, tehdä verkossa, että se on paikan päällä tehtävää palvelua, mutta, mutta et paljon muuta mahdollisuutta se e-komi niinku, tarjoaa. Et sieltä puolelta niinku, katsotaan myöskin sitten se, että kun me ollaan tässä datassa aika pitkällä, että voiko meille syntyä jotain dataa, jota voisi sitten niin hyödyntää ja, ja, ja kapitalisoida. Että näen valtavasti niin mahdollisuuksia, mutta mut yhtä lailla sit myös sen perinteisellä puolella, että kyllä mä haluaisin nähdä niin kuin sitten tässä meidän kivijalkabisneksessä, josta palvelua tarjotaan, niin, niin me ollaan niin kuin useassa maassa markkinajohtaja ja, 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 ja sitten pohjoismaisella tasolla niin kuin vähintäänkin sitten jo tosi iso peluri. Että kyllä mä halusin nähdä, että liikevaihto on niin kuin yli kymmenkertaistettu ja, ja tota, ollaan niin kuin iso, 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 operaatio, joka toimii ja, ja tuottaa sitä meidän ja, missio ja vision niin mukaistoimintaa. Mutta sitten kuitenkin niin kuin itse, mitä mä miettii, niin eniten mä jotenkin haluaisin nauttia, että et, et pitäisi nauttia vielä tästä matkasta, että sitten niin kuin, kun sitä niin hirveästi jotenkin tämmöisenä kunnianhimoisena päämäärätietos niin päämäärähakuisena ihmisenä jotenkin aina ajattelee sitä maalia. Sitten kun. Niin, vähän se, niin sitten myöskin, että on, niin kuin, ja, et onhan se matka itsessään jo ihan hirveän arvokas, kun siinä tapahtuu ne asiat. Niin, niin kuin nytkin, kun tässä juttelee ja muistelee näitä hauskoja tarinoita, niin kyllähän ne on ne makeimmat jutut mm, ja tarinat, mm, niin jotenkin sitten sit haluaisin myös sanoa, että varmasti monta tarinaa rikkaampana, ja sitten jos istutaan alas podcastiin, niin sitten on taas uusia hyviä tarinoita, mitä kertoa. <totipäät> joo. Ja tuota, kuvastaa hyvin sun, sun ajattelua ja positiivista asennetta, koska mä kysyin sinulta, että mitkä tulee olemaan teidän suurimmat haasteet, niin sä luettelit mulle mahdollisuuksia. Ja se on aika siistiä. Ai totta, mä huomannut, että katso Haasteitahan ei, ei, on ei. siis valtavasti totta kai, ratkottavana, mutta kun nehän just tekee siitä, Aivan, se, että jos ei yhtään haastetta, niin se olisi kyllä, niinku, kyllä, joo. minkään arvoinen taistelu. Joo. Mutta tota, tykkäsin Joo, ehkä mä ajattelisin tota niin kuin... Haastaisin ehkä ajattelemaan, että kuka jaksaisi pelata sellaista tietokonepeliä, mikä olisi heti pelattu läpi. Mm. Että se olisi niin helppo. Ei kuka. Hyvä vertaus. Oh. Hyvä vertaus. Tuota, ehkä meidän tähän, tähän ajatuksia herättävä tietokonevertauksen voidaan, voidaan tuota lopettaa. Kiitoksia tosi paljon, että pääsit vieraksi ja toivotan tuota, ma mahdottomasti tsemppiä tulevissakin ma mahdollisuuksissa ja haasteissa. Ja, ja kiitos, että sain tulla. Pelastetaan strategia on yhteisö, joka edistää ymmärrettävää ja arjessa näkyvää strategiatyötä. Tsekkaa lisää osoitteesta pelastetaan strategia.fi ja liity toki myös tuohon meidän pelastuspartioon Facebook-ryhmään. Linkit löydät tämän ohjelman lisätiedoista.